No, mitäs tykkäsit? Aivan järkyttävä hieno soolo. No, en mä nyt tiedä. No kyllä. Miltäkään toi kuulostaisi Vansseesta? Vansseesta? Eikö ne ole lenkkarit? Siis kenellekin Vansseesta? Ne kolme tietä. Hei, mä oon vetänyt noilla kaapeilla 20 vuotta ja ne on todella hyvät. No, sä ootkin tollanen aivan karmea jäärä. No voisin mä käydä kuuntelemaan niitä Vansseja. Missä niitä voi kuunnella? Hiifi-studio. Hiifi-studio. Ehkä mä menen sitten käymään siellä hiifi-studiossa. Moro. Moro, moro. Onko sulla niitä Vansseja? Tässä on kuullut kenellekin Vansseja rivissä. Voiko niitä vähän kuunnella? Ilman muuta. Ilman muuta pistetään soimaan. Mähän on ollut ihan kauhean jäädä. Joo, tiedetään. Se on mielettömän hyvä sound. Niin on, niin on. Niin mä sanoin. Pistetään paketti. Selvän peli. Mennään kassan kautta. Yes. Nää on nyt ne Vanssit sitten. Nää on nimenomaan ne kenellekin Vanssit. Järjettömän hyvät. On. Ilman muuta. Painavat. Oh. Soundi painaa. Hei, Asa, ihan mahtavaa, että sä pääsit jeesaamaan tämän homman kanssa. No niinpä, mutta ihan hyvin sä olisit saanut kyllä nämä itsekin kalibroitua, mutta katsotaan nyt tätä hommaa tässä yhdessä. Yhdessä mennään, parempi tulee. No sit mun viimeinen Plektro. Kun sä saat pitää sen. No, mitäs tykkäät? Kyllä täytyy sanoa kuulla, että Vansit soi ihan järjettömän hienosti. On tosi tyytyväinen.